jos siihen tulee paljon osallistujia, niin sit mä arvon myös varmaan jotkut kengät. Joten käykää osallistuu tohon Red Bulliin ennen toista arvontaa. Saaks tonne laittaa vaan yhden kommentin? Voi laittaa useammankin. Te kaksi katsotte minua, ettekä te saa... Mitä? Onks teillä paljon ikäeroa? Jonkun verran, joo. Kuka siellä on rupsutellut menemään täysille ja miksi just Ruut? Rupsuruut. Bruut. Miksi Iirin puhelimessa on Iiriksen tili? Toi oli vaan mun profiili. Trust me guys. I mean... Bruut. Oh my days. Mä kaikki sanoo mua bruutiksi legit. Juu. Tää on niinku cyberbullying. Niinku what the fuck. Miksi toi vilkutit sori mä painoin jostain, sori mä vilkutin jollekin. Siis toi joka on sun vieressä, niin musta tuntuu, että se näyttää tutulta, että onko se nähnyt? Joo, Siiri tekee kans TikTokkeja. Mä teen Ruutka, kertokaa lehdessä sit kumpi pieras, sinä vai Siiri? Siiri. No niin just Siksi saiks for real ne ugit loomenit? Joo, sain. Ne ei nyt itse asiassa oo tässä, koska ne on Julian jalassa ja Julian ulkona, mut saatiin kyllä ihan legit. Saatiin ne. Ja saatiin myös Labubu. So, oottakaa mä voin näyttää sen. Hyvä, low-key kiinnostaa. Niin me saatiin myös tää siitä. Tämmönen. Ja sit ne ugen loomelit. Tästä näkyy kaikki mun Ruut on kyllä osuva, tai minä sanoisin ehkä vielä rööt. Mun vitsin nää pimplet nyt näkee ihan huoleltas. No eikö nää. Mitä tässä on? Miksi Ruut ei tee aktiivisesti TikTokia? En mä jaksa. Saanko Red Bull joulukalenteri? Joo, me osallistuu mun Red Bull joulukalenteri arvontaan tuolta. Paitsi mä ihan kun sulla ei ois aikaa. No ei mulla oo, kun en mä enää koulun jälkeen niitä halua tehdä, kun mun meitki on ihan kakka sitten. Niin mä ehtisin vaan tehdä aamulla, enkä mä ehdi silloin. Miksi sä laitoit huulikilta? Cause I wanna Cause I wanna look cute. I wanna look pretty. Onks What do tossa you know about looking onks pretty? siinä huulirajaus? Mä luulin, Mä sinne päin, kun sä varasit Mä luulin, että sulla on... ja mun kädet on nyt huonosti. Mut guys, mä postasin 2 videoa tänään, so you guys can go like those. They're fucking ass, but that's Mulkin okay. tulee Ruut olisi todella pätevä TikTokin tekijä. TikTok. Mulkin tulee huomenna My Day, niin kannattaa... Okei, miksi mä niin koko ajan Mut saanko mä sen? Me osallistuu siihen Red Bull-arvontaan, niin sit sä voit saada sen ehkä. Pitäisikö mun pitää live silloin, kun mä arvon sen Red Bull joulukalenterin voittajan? No, kun sit sä voit vaan valita mut. Sä voit vaan valita mut niinku sitten. Voitteko tehdä yhteisen tilin? Mä oon joskus sanonut, että meidän pitäis mut... Tehdään vaan, malkea. Mulkin. Niin. No joo, mutta te ette ikinä oo täällä, niin what the fuck jollain etäkeskustelu FaceTimella, kun me tehdään niitä TikTokkeja. Mitä noitten TikTokit on? Mun on Siiri Aune. Mun Otta on sikana Ruut, Elsa kai. Se on. Joo. Voitteko menkää kommentoimaan Siiri tähän No mä tuun itse vihtiin. kommentoimaan. Mä oon itse asiassa aika kiireinen. Siis näillä oli vitsi ihan hirveä ongelma tulla tänne. Nää valitti niinku koko aika. Sit ne on tyyli silleen, anna mulle rahaa, anna mulle jotain, saaks mä tän, saaks mä ton. Mä en ollut tolla. Sä legit laitoit mulle, anna mulle 20 €. Sä legit laitoit mulle, Oh my god, tää vitsi nyt. Kuinka monta kertaa toi kuuluu tuolta? Laitaanpa sakin pois. Tässä on Siirin Mun TikTokki, käyttäjä. tässä seinän Hei Venä, mä Oota, me kommaa. Joo. Mun käyttäjä, käykää seuraa, niin mä saisin joskus 10 000 seuraajaa. Joo, niin sä maksan noiden kaiken jutun. Hold on. Tienaa. Niin tässä on se Siirin tili. Tässä on Siirin TikTokki. Seurasin Siiriä, kiitos. Mulla tulee huomenna tosi kiva video, niin käykää katsomassa se sitten. Oh fuck, mun pitäisi julkaista yhdet TikTokit. Oh hell no, fuck. Okei, mut menkää seuraa Siiri. Joo. Mitä? Joo. Joo, isä otti meiltä rahaa, että ei kyllä No antanut niin, siinä sitä. on mun käyttäjä. Tässä on Siirin TikTok ja nyt tulee Ruutin Mä TikTok. kirjoitin sen väärin.
Kirjoitan, Mut no tässä on, mustinkit. tässä on Ruutin TikTokki. Ette oo stinkei, ei Missä oikein. isä? No en tiedä. Koton. Se on taas Isä löydät meidät. Ai onko se Lauran kanssa? Oh. Siis meille? Jep. No hyvä. Tässä on Ruutin TikTok, menkää seuraa Ruutia. Kuka teki Ruutille noin kauniin kampauksen? Ihan minä ite tein. Ai se Ai se nuttura, mä Sä teit tein sen ja sit mä otin sen pois ja tein sen uudelleen ite. Nois Mä TikTokeissa tein siinä on sen. mun nomema nuttura. Milloin sä arvot sen Red Bullin joulukalenterin 5.12. Sitten se on vähän silleen menee yli, että on mennyt hetki joulukuut, mutta se ei haittaa, voittaa vaan sit 5 lukuu heti. Mut niin Siiri, mä tein sen kyllä itse, Joo, koska hyvä. mä en Onko teidän isällä uusi kumppani? No en tiedä. Iska on vähän semmonen fuckboy. Kuka siis poikaista? Ei oikeesti. Ai hiljaa. Ei oikeesti. Ai mitä? Ai iskä mikä? Semmonen fuckboy. No ei oikeesti, se oli läppä. Voitko tehdä sen livessä? Ai sen arvonnan. Mä menen nyt kattoo, kuinka moni on osallistunut. Koht meidän mokkapallo. Onko sulla edes ajastin Siiri? Ei. Muistaaks kukaan, että paljon kello oli silloin, kun me laitettiin toi... No mä laitan 10 40-30 minä suunnilleen. Ei tässä on mennyt kyllä pelkkää 10 minuuttia. No mä laitan No 20 en mä tiedä, että voitte katsoa, Älä miltä lyö tää Siriä, näyttää, sinne vaikka oikeesti oisko. viestiä. Onko semmonen hyvä idea? No, Ei tässä näy mun väärää silmää. Hello. Hello, hello. Tiesittekö se, että tää on mun salainen talentti, että mä voin tehdä tälleen? Ja osaat sä saat sä sun Osaatteko sä silmän tehdä noin tälleen? hyvin kiinni? Niin just, et saa. Ei mua kiinnosta. On mennyt ainakin yli 20 minä noin. Otan tehdä tommosen. Siiri harjoitteli tän sen takia, että mä osasin tehdä sen ja se oli silleen. Niin, mua ärsytti, että mä en osannut, niin sit mä opettelin. Joo, ollaan. 2252 on valmis. 58. Se on ihan varma. Onko se ihan varma? Ihan varma. Stop fucking touching my hair. Stinker. Pitäisikö kuivaa mun hiukset kohta? Mä haluan Red Bull joulukalenterin. No niin, no mene sit osallistuu mun Red Bull joulukalenteri arvontaan, mikä on tuolla mun profiilissa. Keskimmäinen on sepein, mutta toisella on kauniimmat hiukset ja toinen on kuuluisin. Kato, jos ei ole mitään nättiä, niin sun mä sanon. Let me show me. Get the fuck. Let me show Mä oon sepein. Sorry. Helvetti. Pelaa piusataan, hei. Selkä. Luki, soittakaa poliisit. Älkää oikeesti. No toi oli vaan joke. Toi oli vaan prank. Just a prank, bro. Mun blondilla on kyllä kaunis. Mulla on aika hairy cat kyllä, mut... Siis no mitä vitsiä, mulla on pitkäkarvanen kissa, niin what the hell are you fucking laughing? Missä Liinu? Ei usko mua. Kattokaa, nyt se on pitkäkarvanen. Ei ne näy! Hei, kattokaa, tässä on mun kämpän esittelyvideota. Ei hitto, mun pitäisi julkaista se. Tässä on sen korvanen kitti. Älkää kattoko mun varpaa. Tossa on mun hairy ass cat. Mun hairy ass pussy. Kattokaa. Älä laita pöydälle, Sillä on hyi, pitkä lopeta, älä. karva. Ota se pois, siitä tulee ihan sikana karvaa. Oli mun peikko. Haluatteko te nähdä mun hairy pussy? Miksi blondi puhuu? Okei. Sori Liisa. Miksi blondi puhuu mitä? En mä tiedä. Sori Liinu, mene vaan pois. Mene pois. Mene. Moi moi. Se piti potkia pois. En mä potkinut sitä oikeesti. Miten Työnsin. pahoinpiteltiin kissaa äsken? Ei me pahoinpitelystä. Ihan normaalisti käsiteltiin kissaa. Miksi sä sanot? Tänään fucking oudosti. Voiko sä laittaa? Ihan normaalisti me käsiteltiin kissaa.